tulee paljonkin muistoja, tulee ahdistusmuistoja, tulee näitä onnistumisen kokemuksia ja semmoista kokemusta erityisesti, jolloin koin, että sai vaikuttaa. Tämmöiset tilanteet on mulle ollut niin kuin tosi tärkeitä ja rakkaita mun persoonalle ja kuka mä koin olevani ja niin tota, minkälaiseksi on kasvanut. Eli, eli silloin kun pääsi suunnittelemaan jotain tekemistä, kuten joulujuhlaa, siihen aikaan pääsi enemmänkin tämmöisiä muita tapahtumia, niin nämä oli mulle niin kuin tosi tärkeitä tapahtumia. Ja toki aina semmoisen niin omien pelkojen ylittäminen jännittäviä tilanteita. Mä oon itse kasvanut vahvasti musiikkiin ja on musiikkiluokalla ollut ja kaikki tämmöiset esiintymiset ja niin tota, siihen liittyvät pelot ja sitten niiden ylittäminen niin pianonsoitossa soitossa kuin laulamisessa niin on jäänyt mulle niin kuin, tosi paljon mieleen. Mutta jännä huomata, että omatkin muistot on ehkä enemmän tällaisia, ehkä ei aivan johonkin oppituntiin liittyviä, vaan enemmänkin jotakin laajempaa toimintaa, mitä koulussa on silloinkin ollut 70-luvulla, kun itse olen sitä käynyt. Eli nämä enemmänkin nämä ahdistukset liittyy näihin perinteisiin oppimistilanteisiin siellä oppitunnin aikana.